Tuomas Vihtvee, ollaan menossa kohti tähän mennessä ehkä kauden tärkeintä ottelua. Minkälaisia ajatuksia? No, nyt alkaa olla ehkä niin sanottu kärkikamppailu, että viimeksi kun Porvoota vastaan pelattiin, olivat vähän vajaamiehisiä ja silloin tietty kausi oli vähän eri vaiheessa muutenkin, että olet selkeästi parantaneet tietenkin heittohyökkäystä ja muutenkin näyttää oleva homma heillä aika hyvin hallussa, niin kyllä meidän pitää taas pelata paras peli meiltä, että pystytään kärkipaikka pitää. Niin, no eivät ole hävinnyt sen jälkeen, kun täällä hävisivät, että pari matsia Kuopiota vastaan, että on se aikamoinen statementti. On, kyllä ne teki sen ehkä mitä me tehtiin alkukaudesta, että kaadettiin viime vuoden hallitseva mestari Kuopioon. Et ihan sama missä kunnassa Kuopio, niin se on silti kova temppu, että täytyy odottaa kovaa Porvoota meitä vastaan. Miltä se tuntuu pelata Porvoa? Se on nurmikenttä ja aina vähän erilainen juttu kuin täällä. No, oma pelaamista ei se alusta ihan hirveästi ole koskaan vaikuttanut, mutta Porvo sanotaan, että semmoinen kenttä, että ollaan pelattu siellä todella hyvin ja ollaan pelattu siellä todella surkeasti, että sinä toivottavasti nyt osuisi se parempi ottelu tällä kertaa. Niin, olisiko se kiva saada sellaista tasapainoa siihen hommaan vähän? No joo, sitä toivotaan ja toivotaan, että saadaan voitto kairattua sieltä. Että tasapaino on ollut kuitenkin se homma, mikä on ollut hyökkäyksessä varsinkin meillä tänä vuonna se ase ehkä parhaiten, vai mitä mieltä sä oot siitä? No ainakin ollaan palloa jaettu, mutta aina kun hyökkäys on jäänyt jumiin, niin ollaan sitten siirretty siihen aika kovaa juoksupeliin. Että ehkä se on kuitenkin se meidän hyökkäyksen sydän edelleen, mutta mahtavaa, että ollaan pärjätty, kun ollaan levitettykin sitä palloa. Että vähän moniulotteisempaa kuin aikaisempina vuosina. Zach Whitehead, Brandon Gwinner, vertailu. Winner heittänyt 11 TD:tä, 5 interiä. Zach Whitehead 11 heitettyä TD:tä, 2 interiä. Kumpi on parempi? No tilastoja valitsi, jokainen voi sitten tehdä oman päätelmänsä, mutta ehkä vähän kaksi erilaista QB:ta. Winneri nyt on aika tuntuu orkesteroista koko pakettia ja tuntuu joka peli olevan niin aika isossa roolissa Winneri siinä, että joko juoksu uhkana tai sitten itse juoksi jana. Että Jack on vähän eri roolissa meillä ja katsotaan löytyykö siitäkin sitä juoksijapuolta vielä sitten. Alright, kiitoksia. Kiitos.